Kaikille. Mä oon siis saanut... No, siinä on kulta. Toivottavasti se ei häiritse. No niin, mä oon siis saanut tuolta LPS Mikeilta ja... mikä... Demi's Own Stuff. Niin niiltä on saanut postia. Ja... Mä nyt eka vaikka avaan sen Demi's Own Stuffin... Tai... Sori, mä en saa sanoa sitä kunnolla, niin sen kirjeen. No, ensinnäkin tässä on hui. Hei kulta, meppä nyt pois. Tässä on tollainen tosi hieno piirustus. Tää on siis kirjekuori. Tuossa on mun osoite, joten mä en näytä sitä. Sitten tässä on tosi suuri postimerkki. Sitten toisella on toisella puolella on kirje, tai siis se teksti. From Demi's Own Stuff Tunnastakissa. Anteeksi tylsä kirja. Oli hirveä kiire, en ehtinyt laittaa kirjettä. No toivottavasti kuitenkin tykkäät ja olisi kiva, jos tekisit vidin. Pidä petsestä hyvää huolta Vyötärönen on Doggymaalta. Doggymaalta tai Dogimaalta, en mä tiedä. Sydämellä Demi. Ei oo kyllä tylsä kirja. Tää on aika jännä, kun ei oo ennen tullut tälleen. Siisti. Sitten... Ja mähän teen nyt tällä hetkellä videota. Ja pidän petsestä hyvää huolta, tietenkin. Hei kulta, mene pois. Joo. Mä siis pidän kissoja joskus täällä. Jos mä oon täällä huoneessa, niin pidän niitä täällä, kun ne tykkää olla täällä. Koska enhän mä niitä ilman vahtia vois täällä pitää, koska muuten sikellä vois käydä köpelöstä. Mitä? Sekä. Mä oon huono avaamaan kirjeitä. No ekana täällä tuli ekstrana Pokemon-kortti. Jei! Tällaista mulla ei ollutkaan. Mä en siis niitä varsinaisesti keräile, mutta ne on söpöä ne Pokemonit niissä. Mä joskus niistä keräilyä ja mä aion säästää niitä. Muutama, ainakin tän aion säästää, koska tää on niin söpö. Tai siis ei se ole söpö, tai siis on se söpö sillä, mutta se liianesti. Sitten täällä tuli muumi. Aika söpö. Liiskuneet. Siinä on taulussa muumipekko vissiin. Sitten, oho! Plutoliite. Vau. Kiitos oikeesti tosi paljon. Mä tykkään sarjakuvista. Sori kun mulla on niin huonot tekstiret. Oi, tällainen söpö leima juttu. Mulla on tällainen kissan tassu. Hei kulta! Niinhän sitä vois testata. Jos ei haittaa, mä testaan sitä tohon. Jalanjälki. Sitten täällä on tällainen nuppi. Tai ei nuppi, kun joku tällainen. Saat kertoa mikä tää on, sori mä en tajua. Tai siis en tiedä. Vau. Se on kyllä siis ihan uskomattoman hyvä piirtää. No tää on oikeesti ihan tosi hieno. Se on tosi hyvä piirtää. Mä en tajua miten se on hyvä piirtää. Ja sitten täällä on joku tällainen, jossa on kukkia. Se on hieno. Sitten täällä, katon onko täällä, joo,
Mä avaan nää petsit. Ekana on tällainen spessulokki. Tää on tosi sepön näköinen. Hei, Kolta, lopeta! Niin, tällainen. Toi on vissiin spessun merkki. Sitten... Tässä kissan kanssa oli vielä joku tällainen... Mikä tää nyt on? Pinssi? Ei pinssi, kun joku tällainen. Hakannella voi kiinnittää johonkin. Twilight. Niin, onks tässä yksi elokuva? Oi. Tässä olikin vielä tällaisia kukkia. Tarkennan nyt kakkaa. Noin. Sitten seuraava. Joo, nää on kuplamuovissa. Hei, kulta. Sitten on tällainen vyötiäinen. Tää on tosi sepä. Näillä on siis tarrasilmät. Ja tää on siis Doggymalta, tai Dogimalta, en tiedä mitä se on. Tämä reikä. Alpeusmerkki. Ja täälläkin on tosiaan reikä. Sitten viimeinen. Tällainen tosi ihana kissa, makaava persialainen kissa. Tää on tosi söpö. Se on LPS-merkki ja reikä. Hei kulta, lopeta. Ne on tosi ihania petsiä. Kiitos paljon Demi's Own Stuff. Tai Demi, jossain sanoo. Ja kiitos kaikista petsistä ja ekstraistakin. Sori kun mulla on niin kakat ekstrat. Mulla on aina kakat ekstrat, koska mä oon niin tyhmä. Kuplamuovia. Joo, ja sitten LPS Maikin posti. Ja LPS Maikki, mä tosiaan lähetän tän liskon tänään tai huomenna. Katsotaan miten ehtiin, koska mä pääsin vasta 4 koulusta. Niin. Huomenna mulla kyllä olisi paljonkin aikaa. Tämä on surkea vamman kirjoittaa. Siinä on aina tällaista jälkeen, noin repeää aina. Moips, tässä se perhonen ja toivottavasti tykkäät ekstroista. Ne ei ole mitään maailman hienoimpia. Ja toivon, että et vaihda tätä etkä anna sen kadota. Tässä pieni kuva. Tämä on tosi hieno. Mä en osaa piirtää petsää ollenkaan, varsinkaan niiden silmiä. Tämä on tosi hieno. Tässä lukee vielä, että ei tullut kovin hieno. Tuli tosi hieno. Ei oo todella ruma, ei todellakaan. Silmätteli kohdissa. Sitten tuossa on vaan vielä... No, siinä vaan lukee, että älä näytä nimeä, please. Joo, en näytä tietenkään. Sitten toisellakin puolella oli tällainen. Tää on tosi hieno. Tää on tosi hieno. Ekstrat on varmaan täällä, luulisin. Varovasti siinä ei mitään rikkiä. Wow. Tää on tosi hieno. Jei, laukku. Mä tykkään laukuista. Aukeekohan tää?
Mä en halua rikkoa tätä. Tää on niin hieno. Aukee tää. Tällainen. Harja. Suihkepullo. Tää on tosi hieno. Tällainen puruleluissa on 3 tällaista. Mulla ei ollutkaan tällaista ennen. Sitten täällä on vielä tällainen hieno simpukka. Vau. Sitten täällä on tällainen peili. Mihin mun kamera näkyy siitä. Toivottavasti ei mua näkyy. Sitten on tällaiset hienot lasit. Oi kakka, mä koko ajan näyttänyt väärin. No, tossa on kuitenkin vielä. No, tällaiset lasit kuitenkin. Sitten on tällainen kannu, joka kuuluu luultavasti legoihin, mutta sehän ei todellakaan haittaa. Mä itsekin käytän legotavaroita välillä. Sitten täällä on lapio. Jee! Sitten on, täällä on vielä joku. Täällä on tällainen pokaali luultavasti. Vissiin. Kai. Sitten petsi. Hetkonen. Eiku. Miksi täällä on 2 petsiä? Laitatko sä vahingossa? Mä lähetän kyllä takas, jos laitat vahingossa. Mut siis, wow. Tää on tosi hieno. Niin, tää oli siinä vaihtovideossa. Oli yksi niistä vaihtoehtopetseistä. Tää on tosi hieno. Sitten se petsi, mikä oli ainakin tarkoitus tulla. Se on tosi söpö. Oh, tää on niin söpö. Tällainen. Tuolla on tällaiset kieli tulee tuolta. Sitten täällä on pikkusiivet. Tää on niin söpö. Mä en ois ennen tiennyt, että on tällaisiakin petsejä olemassa. Tää on oikeesti ihan super söpö. Ja siinä ne olikin. Ja jee, lisää kuplamuovia. Joo, sori, mulla ei tosiaan oo kuplamuovia. Mä pakkaan ne aina vessapaperiin. Joo. Sori siitä, jos se haittaa. Ja kiitos tosi paljon Demi ja LPS Maikki. Nää petsit on ihania. Tällaisia petsejä sain tänään vaihdossa. Ja LPS Maikki, jos toi oli se extra petsi vissiin, sä taisit puhua ehkä jostain extra petsistä, niin mäkin laitan sulle sitten extra petsin. Ehkä, jos mulla on jotain. Kyllä mulla varmaan on jotain. Tämän sinä saat. Kiitos tosi paljon kaikista petseistä ja extroista. Kiitos molemmilla. Ja sori tuosta äänestä, mä syön purkkaa. Niin. Akku on lopussa. No, muuta mulla ei varmaan tällä kertaa ollut. Ja pahoittelen vielä Demi siitä, että kun mulla on niin surkeat ekstrat verrattuna sun ekstroihin. Akkupoliite on kiva. Ja kaikki on kivoja. Mutta voisitko tosiaan kertoa mikä tää on? Sori, mulla ei nyt. Mä en nyt tajua, mulla on pienet aivot. Niin mä en tajua mikä tää on. Onks tää niinkö
penkki. Se olisi aika pieni penkiksi. Kyllä se ainakin tämän muotoiselle petsille sopii. Jotenkin. Vai onko tää lautanen? Vai mikä tää on? Oho. No, muuta mulla on nyt tällä kertaa. Nähdään ensi videossa. Heippa!